Lähdinpä tässä tämmöiselle sunnuntai-aamun ajelulle upeassa syyskuun kelissä. Voitteko uskoa? Melkein 20 astetta lämmintä ja kello 10:30. Tälle päivälle luvattu melkein helteitä tännekin. Mutta tuossa nyt kun tuli myytyä nuo GoPro-kamerat ja mulla ei ole minkäänlaista kameraa tähän kypäräkuvaukseen, niin ajattelin, että käympä testaamassa kuitenkin tätä Insta360 X4-kameraa ja kiinnittelin se tuohon GoPron tilalle ja tarkoitus olisi nyt testata tätä äänenlaatua tai johtomikrofonilla. Ostin uuden mikrofonin vähän aikaa sitten, en tiedä senkään äänestä mitään. DJI:n lavalier-mikki. Siinä on ihan kivasti johtoa, että se mikrofoni voisi ottaa mihin vaan. Ja sitten semmoinen erikoisuus, että se plugipää on 90 asteen kulmassa, jolloin se tämmöiselle kypäräkameralle käy vähän paremmin. Mutta tarkoitus olisi testata tämän Insta360, joka on siis tämmöinen 360-kamera, niin sen single lens modea, että se kuvaa tällä hetkellä vaan toisesta linssistä, eli tästä etumaisesta linssistä, ja tässä pitäisi olla kuvan vakautukset. En edes katsonut ihan hirveästi näitä kuvaustiloja muuta kuin otetaan 25 fps tällä hetkellä. Se kai mahdollistaa sen 30, mutta mulle nähtävästi jäi päälle se 25. Sen ei pitäisi nyt ihan hirveästi vaikuttaa tässä. Ajelen tässä tämmöistä paikallista asfalttitietä rauhassa. Huomasin, että jäi ajolasit tuonne autotalliin. Olisi pitänyt ottaa mukana, koska tämä viima aiheuttaa sen, että silmistä tulee vähän vettä. Mutta eiköhän se onnistu kuitenkin. On mulla kypärässä visiiri, mutta en ole vielä laittanut sitä alas, että näkee vähän tätä kameran toimintaa paremmin. Mutta tämä kamera tosiaan on hankittu ihan sitä varten, että tällä voi ottaa tämmöisiä 360 kuvia tuolla reissun päällä ja sitten tavallaan tämmöisenä B-rulla-kamerana moottoripyörässä. Ja Matskarissahan se on kätevä sikäli, että jos sitä 360 kuvaa ottaa, niin ei tarvitse päättää etukäteen, että mihin se kamera pitäisi sojottaa, että se tulee se hyvä kuva, vaan käytännössä sä voit pistää sen mihin vaan ja sitten jälkikäteen päättää, että mikä se kuvakulma on ja mihin kohteeseen sä haluat sen kameran osoittava. Erittäin kätevä ominaisuus. Ja nyt tää uusi X4 on semmonen, että tää kuvaa 4K:na, eli se kuva mikä siitä otetaan sitten siinä Instan ohjelmalla, se klippi, niin se on 4K-tasoinen. Aikaisemminhan nämä 360-kamerat oli huonompi resoluutioisia, jolloin se kuva ei ollut kyllä ihan niin kuin älyttömän hyvä. Sen näki ihan selvästi, että oli alempi resoluutioinen kuva, ja vaikka sen resoluutiota pystyikin nostamaan näissä käsittelyohjelmissa 4K-tasalle, niin se ei ollut kuitenkaan lopulta ihan kauhean hyvän näköinen sitten se kuva. Mutta nyt tää uusi Insta on mun mielestä ominaisuuksiltaan varmaan semmonen, kunhan vaan oppii sitten käyttämään tätä kameraa ja tietää, että mitkä sen ominaisuudet on ja pystyy vaihtamaan sitten tarvittaessa näitä kuvatiloja ja muita vastaavia. Että kannattaa kyllä vaikka talven aikaa opiskella nuo omat kameratoiminnot sillä tavalla, että se on sitten helpompaa. Kun on reissussa, niin ei tarvitse miettiä, että minkälaisilla ominaisuuksilla sitä kuvailee. Tällähän pystyy ottaa valokuvia myös, ja myös niitä 360 valokuvia, jos haluaa niitä käpistellä ja esittää. Esimerkiksi taitaa Facebookissa olla se 360 kuvaominaisuus ihan natiivina.
Mutta ajetaanpa se hetki eteenpäin ja katsotaan, että miten tää toimii. No niin, mennäänpäs vähän pienemmille teille ajelemaan ja katsotaan, että onko tämä kuvavakautus nyt sitten minkälainen. Se on kyllä tärkeä se kuvavakautus näissä kypäräkameroissa, koska monissa tilanteissa, varsinkin jos ajetaan tuolla pienemmillä teillä ja poluilla ja metässä ja muuta, missä moottoripyörä pomppii ja ukko pomppii sen mukana, niin se kuvavakautus on kyllä ihan hyvä. Joskus tietenkin tehokeinonaahan voi ajatella sitä, että laittaa se heiluvan kuvan siihen ja se on hyvän näköinen, mutta itse tykkään käyttää kyllä kuvavakaajaa, että kuva olisi mahdollisimman selvä. Sitten pieni kysely, että onko tuttu paikka? Onko tuttu tie? Onko tuttuja rakennuksia tien sivussa? Se, joka täällä on ollut, niin laittakaapas kommentteihin, että hep, tunnistin paikan. Sen verran vinkiksi, että tässä ylitetään semmoista paikkaa, jonka nimi on Mansikkahetto. Suo, josta on monta tarinaa. Mikrofonihan tässä on tosiaan kiinni. Tää on johtomikki, eli lavalier-mikki, ja siitä se ylimääräinen johto-osa on tungettu tuonne poskipalan tarra alle, ja se mikrofonin pää ja sitten siinä oleva tuulisuoja, semmoinen pieni foami, niin tulee siitä poskipalan reunan alta, että on tuossa suusivussa. Tässä on hyvä kokeilla nyt sitten myöskin tätä mikrofonin äänenlaatua. Mulla meinasi mennä kesälomalla yhden päivän kuvaus pieleen, kun mikrofoni ei toiminut. Se oli toinen mikrofoni ja siitä mä sain sitten innostuksen ostaa tämän DJI-mikin. Mulla on nyt tässä kypärä auki ja täytyy kokeilla, että minkälainen tää ääni on tässä. Toi visiri on ylhäällä. Tuulee aika kovasti tähän kypärän sisälle ja toi ääni voi olla huonompi. Voisin vertailun vuoksi laittaa ton visirin kiinni. No niin, nyt on visiri kiinni ja ei pitäisi tuulla enää ihan niin kovasti siihen mikrofoniinkaan ja äänen pitäisi olla sitä myötä vähän selvempi. Tuosta äänestä vielä, niin mä oon pitänyt sitä kyllä yhtenä tosi tärkeänä ominaisuutena, kun kuvailee näitä moottoripyörävideoita. Ihan sen takia, että saa selvää, mitä se kuvaaja haluaa sanoa. Monesti tehdään tosi hyviä videopätkiä, mutta sitten siihen ääneen ei ehkä osata tai haluta kiinnittää niin paljon huomiota, ja puheääni varsinkin niin jää kohinan taakse, ja tokihan kaikki tämmöiset kameran omat mikrofonit, niiden äänet on tuhoon tuomittuja kun ajaa, koska tuulen kohina on niin kovaa, että kyllä se pitää se mikrofoni saada sinne sisälle. Meillä onkin ollut tuossa ihan uudessa MP-media-ryhmässä keskustelua jo alustavasti siitä, että minkälaisia mikrofonijuttuja kukakin käyttää. Ja nyt on noussut aika paljon, ja itse asiassa tämänkin kameran myötä niin pystyisi käyttämään langattomia mikrofoneja. Ne on tosi käteviä, ei tulisi mitään johtoja mistään, ja järjestelmä tai se setup olisi paljon veden kestävämpi ja kaikkea muuta. Mutta niissä langattomissa mikrofoneissa on vielä tänä päivänä vähän ongelma. Ehkä niissä mikeissä ei itsessään niin paljon, mutta siinä yhteydessä, että kun pistää sen kameran nauhoituksen päälle, niin se mikrofoni ei nousekaan mukaan siihen ääneksi ja sitten se koko höpötys menee pieleen niiltä osin. Eli jos luotettavuutta etsii, niin johtomikrofoni on ikävä kyllä vielä tänä päivänä semmoinen varmin vaihtoehto. Ja tämmöinen pieni lavalier-mikrofoni on ihan helppo sijoittaa kyllä kypärään, siinä ei mitään, mutta tosiaan kamerathan ei ole vedenpitäviä. Jos tuo liitit laitetaan kameraan, niin se vedenpitävyys häviää kyllä, että vesisateella ei semmoista kannata pitää, että mikki vähintään pitää ottaa pois ja luukut kiinni siitä kamerasta. No niin, mennäänpä tämän jälkeen sitten vähän sorateille, niin katsotaan, että onko siellä mitään. Tarkoitus ei kyllä ollut ajaa mitään hurjia vauhteja eikä muuta, että pitää tämä kyyti aika tasaisena. No niin, nyt päästiin tänne soratielle. Niin kuin näkyy, niin tämähän on ihan hyväkuntoinen soratie. Tämä on tämmöistä keskisuomalaista rallisoratietä. Ja
Tässä toki ei ralleja ajettu, mutta tää on kyllä ihka samanlainen kuin ne pikapätkät pikikset muuallakin. Tässä on ehkä pikkasen enemmän tämmöistä möykkyä, mutta ei tää nyt vieläkään varmaan laita tuota kameran kuvanvakausta mitenkään koville. Voisi kuvitella, että tää kuva on niin kuin melko vakaa vielä tässä vaiheessa. Ja vielä siihen ääneen liittyen tuli mieleen, että moni on pohtinut ja pitänyt tärkeänä sitä, että tuo moottoripyörän ääni tulisi kanssa siihen videoon mukaan. Ja se on asia, mikä ei ihan välttämättä kovin helposti hoidu, koska jos sulla on kypäräkamera ainoana nauhoittavana kamerana, niin siihen kypäräkameraan ilman johtomikrofoneja ja muita niin kuuluu pelkästään tuulenkohina, ei moottoripyöräääniä. Ja sitten jos laitat sen kypärän mikin kiinni ja se tulee kypärän sisäpuolelle, niin kuin tässä tapauksessa, niin ei se moottoripyörän ääni kuulu sinnekään. Mä oon itse tehnyt joskus testejä siitä asiasta ja mulla on kyllä ihan hyviä teknisiä vaihtoehtoja siihen moottoripyörän äänen nauhoittamiseen. Ja jos tietyssä kohdin se moottoripyörän ääni on tärkeä, esimerkiksi joissakin videoklipeissä, niin tämmönen erillinen nauhoittava MP3-nauhuri, mitkä ei maksa kuin alle 100 ja käytettynä saa varmaan halvemmallakin, niin on tosi näppärä vaihtoehto. Ainoa mikä siinä on, että se ääni pitää synkata jotenkin siihen menemiseen, että sen nauhurin aika, eli se mitä aikaa se nauhuri käy, niin pitää asettaa ennen kuvauksia, että se olisi suurin piirtein sama kuin kamera-aika, mieluummin ihan sekunnilleen sama, niin silloin sen editoitaessa sen äänen voi synkronoida siihen videokuvaan ihan näppärästi. Ja koska se ääni on eri raidalla, niin sitä voi käsitellä, sitä voi hiljentää ja voimistaa ja siihen voi saada digitaalisesti muhkeampia ääniä ja kaikenlaista. Se on tosi näppärä. Mulla on toinen ratkaisu, mikä on paljon automaattisempi ja näppärämpi käyttää, koska se on käytännössä aina päällä. Ja siinä tulee aina ääni synkronoituna kuvaa ja näin poispäin. Mutta ei mennä siihen, koska tämän videon tarkoituksena oli vaan tarkastella vähän tämän X4 ominaisuuksia ja miettiä, että minkälainen kuva siinä on ja sitten toimiiko se tämmöisenä single lens -moodikamerana korvaamaan kypäräkameraa, näitä perinteisempiä GoProita ja Instaa ja muita, missä on vain yksi linssi. Kokeillaanpas ääntä vielä tämmöisessä maantievauhdissa, että kuinka kovasti tuo kohina ottaa tähän lavalier-mikkiin ja sitten pystyykö tuo kamera nauhoittamaan hyvin tämän kohinan seasta tämän puheäänen. On muuten upeat kelit. Kello on puolipäivä suurin piirtein ja 22 astetta lämmintä ja on syyskuun eka viikko. Ihan mahtavaa ja ensi viikolle luvattiin vielä samankaltaisia kelejä, ehkä 2-3 astetta viileämpää. Nyt täytyy tästä moottoripyöräilystä nauttia nyt, kun se on mahdollista. Tosin se onnistuu kyllä talvellakin. Siitä on todisteita runsaasti. Talvimoottoripyöräily on monelle tuttu paikka ja ei muuta kuin ajamaan vaan. Kesät, talvet. No niin, nyt tultiin tänne naapurikunnan puolelle ja tämmöistä pientä soratietä hetken matkaa, mutta tosta pitäisi kohta kääntyä oikealle se tienpiste.
No niin, tulin tämmöiselle Sallistensuon laavulle ja olen käynyt tässä aikaisemminkin. Tämä on ihan mukavan matkan päässä oleva paikka ja tässä voi paistella makkaraa ja sitten käydä vaikka kävelemässä tuossa tuommoinen luontopolku 2-3 kilometriä. Pitkä luontopolku keskisuomalaisessa suomaisemassa. Mutta tosiaan tämä nauhoittaminen yhdellä kameralla, niin se kyllä onnistuu, ei siinä mitään. Mutta olen miettinyt joskus, että tarvitseeko reissuun ottaa sitten useampia kameroita mukaan. Ja kyllähän se sellainen tilanne on, että moottoripyörämatkailussa ja kun käy katsomassa kaikenlaisia nähtävyyksiä ja sitten kuvailee ajoja, kavereiden ajoja ja muuta, niin monesti ihan yksi kamera ei tahdo riittää. Kännykällä saa tänä päivänä tosi hyviä kuvia ja kännykän kuvanlaatu on älyttömän hyvä. 10-15 vuodessa kuvanlaatu on parantunut ihan huimasti ja monesti kännykän ostamisen perusteena onkin sitten sen hyvä kuvanlaatu. Sitä voi käyttää, mutta eihän sitä kännykkää voi nyt kypärään laittaa kiinni ja kuvailla siinä, se näyttäisi perihassulta. Että kyllä monesti reissuun itse ainakin niin otan pari kameraa mukaan, millä voi sitten kuvata eri kohteita, mihin ne kamerat on tarkoitettu. Olen kuljettanut järjestelmäkameraakin mukana, koska monesti käyn ajelemassa vaikka jossakin Norjassa, missä nähtävyydet on aivan upeita ja on hienoa ottaa sieltä sitten hyviä valokuvia järjestelmäkameralla. Mutta kaiken tämän tekemisen puolesta niin olisi hyvä saada vinkkejä, kun lähtee alkuun. Ei ole kauhean helppoa lähteä kuvailemaan, jos ei tiedä yhtään mitään. Netissä on kyllä tosi paljon asiasta tietoa, videoita YouTubessa ja muuta. Mutta tämän takia ajattelin perustaa sen MP Media-foorumin, että se verkostoisi kavereita, jotka ajaa moottoripyörällä ja sitten kuvaa videota, mahdollisesti valokuvia pelkästäänkin. Ja me voidaan siellä foorumilla saada vinkkejä toisiltamme erilaisista kameroista, kuvaamisesta, miten kamera kiinnitetään kypärää tai mihin sen voi laittaa moottoripyörässä, miten editoidaan niitä videoita. Editoiminen on monesti vähän semmoinen pakkopulla ja aika työläs juttu, jos haluaa ottaa sen ihan viimeisen päälle. Mutta tämmöinen foorumi, missä voi keskustella vapaasti ja kaikki ne keskustelut jää sinne talteen ja on helposti löydettävissä myöhemminkin, niin auttaa varmaan niitä, jotka aloittelee asioita. Ja sitten ne, jotka on jo pidemmälle ehtinyt, niin saa uusia vinkkejä kuvaamisesta. Ja yksi asia, mikä monesti kuvaamisessa ja siinä motivaatiossa siihen kuvaamiseen liittyen on se, että mitä mä nyt kuvaisin. Ne jatkuvasti toistuvat ajovideot alkaa olla jo vähän, ainakin jos niitä paljon tulee, niin vähän tylsäolosia. Tosin on erilaisia tapahtumia, mitä voi kuvata. Ja sitten omia ajoja tai kavereiden ajoja joissakin tapaamisissa, johon liittyy ajamista, voi kuvata vaikka siellä metässä rymyämistä ja näin poispäin. Mutta tämän takia mä ajattelin, että pistetään pystyyn se foorumi ja se on mahdollisesti sellainen elementti, joka auttaa monessa asiassa ja kokoaa saman harrastuksen alla olevia ihmisiä yhteen ja auttaa siinä harrastuksen eteenpäin viemisessä. Joillekinhan videoiden tekeminen, ajovideoiden tekeminen, matkavideoiden tekeminen alkaa olla jo ihan työtä sikäli, että siitä saa jopa rahaa. Mutta sitä aspektia en ole itse vielä päässyt kokemaan. Mutta nyt hipi kirjaudu foorumille osoitteessa keskustelu.mpmedia.fi. Mutta jotta tämä video ei olisi nyt pelkästään sitä MP-foorumin mainostamista, niin ajattelin tosiaan tehdä tämmöisen testin tälle kameralle. On mukava testailla. Itse ainakin haluan kokeilla uusia laitteita ja miten niiden kanssa voi pelata. Ja yksi tosi tärkeä asia on se, että oppii sen oman kameransa. Mitä sanoin tuossa ajamisessakin, että on tosi hyvä, että vaikkapa talven aikaa, jos ei moottoripyöräile siihen aikaan, niin opiskelee sen oman kaluston käyttöä, miten kuvataan, miten editoidaan. Ja varsinkin ne kuvaamisen niksit ja kameroiden asetukset ja muut vastaavat, että ne on sitten valmiita siinä kun lähtee reissulle ja ei tarvitse siellä enää opiskella sitten kameran käyttöä. Mutta sellaista.
tälle päivälle ja minäpäs lähden koostamaan videota. Katsotaan minkälainen siitä tuli. Toivottavasti siitä olisi nyt apua sulle. Ja me palataan tien päällä. Jos nähdään, niin moikataan, jutellaan. Ja sitten foorumilla viimeistään. Ja muillakin foorumeilla voidaan näistä asioista keskustella ja olla verkostoitumassa toistemme kanssa. Nähdään ja palataan siellä kaikenlaisiin asioihin.